Mähän en ole mikään suksiasiantuntija, mikä on ehkä toivottavasti tullut jo selville. Mä en tiedä oikein mitään hiihtämisestä tai paljon mistään muustakaan. Pitsusjärven tasolta, mikä näkyy tuolla takana, ja yksi kolmasosa matkasta tonne huipulle suurin piirtein suoritettu. Sitten mä mietin myös sitä, että helvettiin, vaikka mä pääsin tonne ylös, niin eihän mä vittu osais laskea näillä suksilla. Älä vähän tuulee! Mä en jää sitä parukka. Vähän tämmönen vaitaus. Helvetti, mua jännittää. Mulla on jonkinasteinen korkean paikan kammo. Vähän sairas tää loppu. Virallisesti ei missään tapauksessa saa käyttää. On vaan niin kylmä. Väli meinaa ihan tunteikkaaks vetää, kun tekis mieli luovuttaa. No vittu, niinpä tietenkin. Paljon huippuun se oli sekin.